Oppitunti 1. Kodin valmistelu. Kotimme valmistelu on jännittävää aikaa. Kyllä, olen pestänyt kuin hullu. Mitä olet järjestänyt? Enimmäkseen vauvan huoneen ja keittiön tarvikkeet. Se on niin tärkeää. Jokainen yksityiskohta on tärkeä. Täsmälleen. Haluan kaiken olevan täydellistä. Oletko valinnut teeman lastentarhalle? Ajattelen luontoteemaa. Se kuulostaa ihanalta ja rauhoittavalta. Oppitunti 2. Hammastarkastus. Hän katsoi etuhampaitani ja takahampaitani. Kuulostaa perusteelliselta tarkastukselta. Kyllä, hän kertoi minulle, että takahampaat tarvitsevat erityistä hoitoa. Mitä hän suositteli? Lisää harjausta ja säännöllisiä tarkastuksia. Tuo on hyvä neuvo. Ennaltaehkäisy on avainasemassa. Täysin. Haluan pitää hymyni terveenä. Kirkas hymy tekee upean vaikutuksen. Noudatan varmasti hänen neuvojaan. Oppitunti 3. Pumpkin Talk. Oletko koskaan kaivertanut kurpitsan halloweeniksi? Kyllä, rakastan sitä. On niin hauskaa luoda pelottavia kasvoja. Mitä yleensä veisrät? Tykkään tehdä perinteisiä jack-o'-lyhtyjä. Ne näyttävät upeilta valaistuna. Oikein. Sisällä oleva valo saa ne näyttämään eläviltä. Täsmälleen. Se antaa heille maagisen hehkun yön aikana. Lisäätkö sen ympärille koristeita? Joskus laitan ympärille lehtiä ja pieniä kynttilöitä saadakseni lisätehoa. Se kuulostaa kauniilta. Onko sinulla suosikki kurpitsamalli? Oppitunti 4. Filosofisia ajatuksia. Oletko koskaan ajatellut, kuinka filosofit tulkitsevat runoutta? Kyllä. He sanovat usein, että se tarvitsee metaforista lähestymistapaa. Se on mielenkiintoista. Miksi luulet niin? Koska runous voi ilmaista syviä tunteita ja ideoita kirjaimellisen merkityksen ulkopuolella. Totta. Se avaa oven erilaisille tulkinnoille. Täsmälleen. Jokainen lukija voi löytää säkeistä jotain ainutlaatuista. Onko sinulla suosikkirunoilijaa, joka käyttää metaforia? Ihailen todella Robert Frostia hänen eloisista kuvistaan ja syvyydestään. Hän on hämmästyttävä. Hänen runonsa saavat sinut ajattelemaan monella tasolla. Oppitunti 5. Snorklausseikkailut. Minulla oli mielenkiintoinen kokemus, kun päätin mennä snorklaamaan. Ai, todella. Mitä tapahtui? Näin monia värikkäitä kaloja uimassa ympärilläni. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Oliko se ensimmäinen kertasi? Kyllä, ja olin aluksi hieman hermostunut. Voin kuvitella. Mutta kun olet vedessä, se on kaiken sen arvoista. Täysin. Tuntui kuin astuisi toiseen maailmaan. Haluaisin myös kokeilla snorklausta. Minne menit? Kävin kauniilla koralliröytalla. Näkymät olivat henkeä salpaavat. Oppitunti 6. Hiihoseikkailut.
Oletko koskaan ollut hiihtämässä? Kyllä, minusta se on niin jännittävää. Entä sinä? Minäkin rakastan sitä. Jotkut jopa hiihtävät tasaisella maalla pitkiä matkoja. Se on mielenkiintoista. Pidän yleensä enemmän rinteistä. Rinteet ovat jännittäviä. Mutta tasainen hiihto voi olla rentouttavaa. Totta. Se on erilainen haaste. Onko sinulla suosikki hiihtopaikka? Rakastan hiihtoa vuorilla. Näkymät ovat upeita. Kuulostaa täydelliseltä talviseikkailuihin. Oppitunti 7. Budjettikeskustelut. Hei, oletko miettinyt palkkatarjousta? Kyllä, mielestäni se on vähän alhainen kokemukseni perusteella. Mitä ehdotatte meidän tekevän? Voisin vastata suuremmalla numerolla. Se on hyvä idea. Mitä määrää harkitset? Ehkä noin 10% enemmän kuin heidän tarjouksensa. Se kuulostaa järkevältä. Luuletko, että he harkitsevat sitä? Toivon niin. Uskon, että se heijastaa taitojani. Oletko valmistellut syyt korotukselle? Oppitunti 8. Valokuvausintohimo. Pidätkö valokuvaamisesta? Kyllä, rakastan katuvalokuvausta. Entä sinä? Pidän enemmän maisemakuvauksesta. On niin rauhallista. Se kuulostaa rentouttavalta. Onko sinulla suosikkipaikka? Vuoret ehdottomasti. Näkymät ovat henkeä salpaavat. Voin kuvitella. Pidän ihmisten vangitsemisesta kaupungissa. Sen täytyy olla jännittävää. Onko sinulla suosikkihetki? Kerran sain vangittua katumuusikon soittavan kauniisti. Vau, sen on täytynyt olla maaginen. Oppitunti 9. Ystävyyden arvot. Kuinka tärkeitä ystävät ovat sinulle? Erittäin tärkeää. Hyvät ystävät tekevät elämästä paljon paremman. Olen samaa mieltä. Olen onnekas, kun minulla on tiivis ryhmä. Kyllä, he tukevat minua vaikeina aikoina. Täsmälleen. Oletko tuntenut heidät pitkään? Suurin osa heistä lukion jälkeen. Se on ollut matka. Se on upeaa. Viihdytkö usein yhdessä? Aina kun voimme. Rakastamme peli-iltoja. Kuulostaa tosi hauskalta. Nautin myös niistä. Oppitunti 10. Matkavinkkejä. Onko vinkkejä junalippujen varaamiseen? Varma. Päätä ensin määränpääsi. Hyvä pointti. Mitä seuraavaksi? Etsi tarjouksia verkosta. Voit säästää paljon. Se on totta. Onko olemassa tiettyjä verkkosivustoja, joita suosittelette? Kyllä, käytän usein Trainlinea ja Rail Europea. Hienoa. Entä ajoitus? Ennakkovaraus yleensä auttaa. Muistan sen. Entä viime hetken tarjoukset? Oppitunti 11. Yksinkertaiset ilot. Löydätkö iloa pienistä asioista? Täysin.
Pienet hetket ratkaisevat. Olen samaa mieltä. Kuin nauttisi lämpimästä kahvista. Kyllä. Tai katsella auringonlaskua pitkän päivän jälkeen. Ne hetket voivat olla niin rauhallisia. Täsmälleen. Ne muistuttavat meitä arvostamaan elämää. Mikä muu tuo sinulle iloa? Lempimusiikkini kuunteleminen nostaa aina mielialaa. Musiikilla on voimaa. Se voi muuttaa mielialaasi välittömästi. Oppitunti 12. Historian säilyttäminen. Oletko huomannut, kuinka ihmiset arvostavat vanhoja rakennuksia nyt? Kyllä. On hämmästyttävää nähdä kunnioitusta historiaa kohtaan. Minusta on tärkeää säilyttää perintömme. Täysin. He kertovat tarinoita menneisyydestä. Täsmälleen. Joillakin rakennuksilla on ainutlaatuinen arkkitehtuuri. He tekevät. On mielenkiintoista oppia heidän historiansa. Mikä on suosikkihistoriallinen paikkasi? Rakastan vierailla muinaisissa linnoissa. Ne on niin mahtavia. Linnoilla on niin rikas historia. Pidän myös museoista. Oppitunti 13. Korujen osto. Oletko löytänyt täältä mukavia koruja? Kyllä. Etsin kaulakorua. Entä sinä? Selailen vain, mutta rakastan sormuksia. Sormukset ovat kauniita. Onko sinulla suosikkityyliä? Pidän enemmän vintage-kuvioista. Heillä on luonnetta. Vintage on ihanaa. Pidän värikkäistä jalokivistä. Ne tuovat mukavan popin mihin tahansa asuun. Täsmälleen. Ovatko ne mielestäsi sijoittamisen arvoisia? Ehdottomasti. He osaavat arvostaa ajan myötä. Oppitunti 14. Luonnon side. Oletko kuullut yhteydestä luontoon? Kyllä. Monilla kulttuureilla on syvät henkiset siteet maahan. On kiehtovaa, miten ihmiset näkevät ympäristönsä. Täysin. Luonto voi olla hyvin parantavaa. Mielestäni meidän pitäisi viettää enemmän aikaa ulkona. Olen samaa mieltä. Se auttaa vähentämään stressiä ja tuomaan iloa. Millaisista aktiviteeteista nautit luonnossa? Vaellus on suosikkini. Se on seikkailu joka kerta. Se kuulostaa hienolta. Rakastan telttailua tähtien alla. Oppitunti 15. Poliittiset pyrkimykset. Kuulitko Teksasin poliittisista muutoksista? Kyllä. On mielenkiintoista, kuinka johtajat syntyvät yhteisöistä. Täsmälleen. George II. Bush aloitti matkansa siellä. Hän teki. Se osoittaa, kuinka paikalliset johtajat voivat nousta. Mikä mielestäsi motivoi heitä? Uskon, että halu muuttaa. Se on totta. Heillä on usein vahvat yhteisön siteet. Kyllä, ja he ymmärtävät paikallisia asioita syvästi. Ihailen niitä, jotka ryhtyvät johtamaan. Oppitunti 16. Lentokenttänavigointi.
Onko tämä lentoaseman layout sinulle tuttu? Vähän. Se voi olla välillä hämmentävää. Kyllä. Tarkistan aina kartat ennen lentämistä. Hyvä idea. Se auttaa välttämään stressiä. Mitä vinkkejä sinulla on navigointiin? Seuraa opasteita huolellisesti ja pyydä apua tarvittaessa. Se on fiksua. Haluan saapua aikaisin tutkimaan. Sama täällä. Se antaa rennon alun matkalle. Pidätkö lentokentistä? Oppitunti 17. Kestäviä ajatuksia. Älä huoli, olet aina mielessäni. Se on niin söpöä. Arvostan sitä todella. En koskaan unohda sinua, riippumatta siitä, minne elämä meidät vie. Se merkitsee minulle paljon, ystävyytemme on hyvin erityinen. Kyllä, se todella on. Olemme jakaneet niin monia ihania muistoja. Täysin. Arvostan jokaista hetkeä, jonka olemme viettäneet yhdessä. Toivon, että voimme luoda vielä upeita muistoja tulevaisuudessa. Minä myös. Lupaamme pitää yhteyttä kaikesta huolimatta. Ehdottomasti. Sinulla on aina erityinen paikka sydämessäni. Oppitunti 18. Hotellipalvelut. Hyvää huomenta. Tarjoaako tämä hotelli pikauloskirjautumista? Kyllä, he tekevät. Se helpottaa lähtemistä. Se on niin kätevää. Entä aamiaisvaihtoehdot? Heillä on buffet ja huonepalvelu. Täydellinen. Rakastan aamiaista sängyssä. Se on niin herkkua. Onko sinulla suunnitelmia tänään? Ajattelen tutustua läheisiin nähtävyyksiin. Se kuulostaa jännittävältä. Voisin liittyä joukkoonne, jos et välitä. Ei ollenkaan. Mitä enemmän, sen hauskempaa. Oppitunti 19. Markkinatrendit. Kuulin, että yritykset tutkivat Aasian markkinoita. Kyllä, se on kasvava mahdollisuus monille yrityksille. Ihmettelen, mihin tuotteisiin he kohdistavat. Luultavasti tekniikkaa ja kulutustavaroita. Ne ovat suosittuja. On järkevää. Entä Etelä-Amerikka? Se on monipuolinen markkina, jolla on ainutlaatuiset tarpeet. Täsmälleen. Yritysten on mukautettava strategioitaan. Totta. Paikallisten kulttuurien ymmärtäminen on tärkeää. Haluaisin oppia lisää kansainvälisestä liiketoiminnasta. Oppitunti 20. Meal Delight. Haluan meidän molempien nauttivan ateriasta. Arvostan sitä, että olet hyvä ystävä. Mitä mieltä olet uuden italialaisen ravintolan kokeilemisesta? Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan pastaa. He sanovat, että heidän lasagnensa on kaupungin parasta. Olen jo innoissani. Mikä on lempiruokasi? En voi koskaan vastustaa hyvää risottoa. Risotto on niin kermainen ja herkullinen. Täsmälleen. Ja voisimme jakaa jälkiruuan jälkeenpäin. Oppitunti 20. Autot ja ideat.
Oletko koskaan ajatellut bensiinikäyttöisten autojen historiaa? Se on kiehtovaa. Niin monet keksijät osallistuivat siihen. Eikö? Ensimmäinen onnistunut malli oli melkoinen läpimurto. Luin, että alkuaikoina oli monia haasteita. Täsmälleen. Heidän täytyy voittaa jatkuvasti teknisiä ongelmia. Ja nyt meillä on niin edistynyt tekniikka. Totta. Myös sähköautot ovat yleistymässä. On mielenkiintoista nähdä, kuinka pitkälle olemme päässeet, eikö niin? Kyllä. Kuljetuksen tulevaisuus näyttää jännittävältä. Oppitunti 22. Tähtitieteelliset löydöt. Tiesitkö, että tähtitieteilijä tuki Kopernikuksen näkemystä? Kyllä. Se muutti käsityksemme maailmankaikkeudesta. Hänen havainnot olivat uraauurtavia. He todella auttoivat ajamaan tieteellistä vallankumousta. Kuvittele, kuinka rohkea hänen on täytynyt olla jakaessaan ideoitaan. Täysin. Se vaati silloin paljon rohkeutta. On innostavaa ajatella noita varhaisia tiedemiehiä. Heidän löytönsä vaikuttavat meihin vielä tänäkin päivänä. Rakastan oppia tähtitiedestä ja sen historiasta. Oppitunti 23. Koolla on väliä. Se on tärkeää muistaa. Tiedätkö koko rajoitukset? Kyllä, ne voivat todella vaikuttaa suunnitelmiisi. Täsmälleen. On tärkeää tarkistaa ennen varauksen tekemistä. Olen samaa mieltä. Minulla oli kerran ongelmia, koska en vahvistanut. Se kuulostaa turhauttavalta. Mitä tapahtui? Minun piti muuttaa koko matkasuunnitelmaani viime hetkellä. Voi ei. Sen täytyy olla stressaavaa. Se oli, mutta opin läksyni. Aina on hyvä tarkistaa nämä tiedot uudelleen. Oppitunti 24. Unihäiriöt. Se oli hyvä, mutta hieman levoton. Oliko sinulla nukkumisvaikeuksia? Kyllä, heräsin koko yön. Se on pahin. Oletko yrittänyt auttaa jotain? Tein, mutta mikään ei näyttänyt toimivan. Joskus lämmin juoma voi auttaa. Kokeilen sitä ensi kerralla. Entä sinä? Kuuntelen yleensä rauhoittavaa musiikkia. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Oppitunti 25. Kodin turvallisuus. Hei, oletko koskaan harkinnut kodin turvajärjestelmän perustamista? Minulla on. Se voisi säästää rahaa, eikö? Täsmälleen. Lisäksi voit muokata sitä. Se on hieno pointti. Mitä ottaisit mukaan? Aloittaisin kameroista ja liiketunnistimista. Hyvä valinta. Älykkäät lukot voivat myös olla hyödyllisiä. Ehdottomasti. Ne lisäävät toisen suojakerroksen. Rakastan sitä, että voimme hallita turvallisuutemme. On voimaannuttavaa tietää, että voimme tehdä sen itse. Oppitunti 26. Beach Getaway. No, olen tutkinut joitain kohteita. Entä rantaloma?
Se kuulostaa täydelliseltä. Rakastan rantaa. Minä myös. Veden äärellä rentoutuminen on parasta. Onko sinulla mielessä jokin tietty ranta? Ajattelin sitä rannikkokaupunkia, jota rakastamme. Hieno idea. Sieltä on kauniit näkymät. Ja herkullisia mereneläviä myös. Kyllä. Meidän pitäisi suunnitella matka pian. Oppitunti 27. Isänmaalliset kohtaukset. Vuonna 1871 yleinen aihe oli isänmaallisuus taiteessa. Se on mielenkiintoista. Millaisia kohtauksia? Monet kuvasivat historiallisia tapahtumia ja sankareita. Niiden taideteosten on täytynyt olla erittäin voimakkaita. He olivat. Ne inspiroivat ylpeyttä ja yhtenäisyyttä. On hämmästyttävää, kuinka taide voi heijastaa yhteiskuntaa. Täsmälleen. Taide kertoo tarinoita menneestä. Rakastan oppia taidehistoriasta. Sama täällä. Se yhdistää meidät juuriihimme. Oppitunti 28. Ajanhallinta. Miten käsittelet odottamattomia häiriöitä? Varaan yleensä puskuriaikaa aikataulussani. Se on fiksua. Se auttaa vähentämään stressiä. Täsmälleen. On tärkeää pysyä joustavana. Onko sinun mielestäsi helppo sopeutua? Suurimman osan ajasta. Se vaatii vain harjoittelua. Minun täytyy kehittää sitä taitoa. Ymmärrät sen ajan kanssa. Kiitos neuvoista. Oppitunti 29. Matkavalinnat. Mitä maita harkitset matkustavasi? Olen repeytynyt Italian, Espanjan ja Ranskan välillä. Ne ovat kaikki kauniita valintoja. Tiedän. Jokaisella on ainutlaatuinen viehätyksensä. Italia on loistava historian ja keittiön kannalta. Täysin. Ja Espanjassa on upeita rantoja. Ranska on täydellinen myös taiteelle ja kulttuurille. Täsmälleen. Se on niin vaikea päätös. Ehkä voisit joskus käydä kaikissa kolmessa. Oppitunti 30. Luonto pakenee. Tykkäätkö viettää aikaa luonnossa? Kyllä. Se on virkistävää ja virkistävää. Mikä on lempi ulkoiluaktiviteettisi? Vaellus on yksi suosikeistani. Se kuulostaa hauskalta. Onko ikimuistoisia vaelluksia? Kävin kerran vaeltamassa kauniilla polulla, josta on upeat näkymät. Haluaisin kuulla siitä lisää. Se oli haastava, mutta palkitseva kokemus. Luonnolla on aina tapa inspiroida meitä. Oppitunti 31. Hotellivaraukset. Hei, haluaisin varata hotellihuoneen. Varma. Kuinka monta yötä aiot yöpyä? Tarvitsen sen 3 yöksi. Onko sinulla suosituksia? Kyllä, meillä on ihana hotelli keskustassa, jossa on erinomaiset mukavuudet. Se kuulostaa täydelliseltä. Mikä on hintaluokka? Se on melko kohtuullinen, noin $120 per yö.
Hienoa. Voinko varata sen nyt? Tietenkin. Tarvitsen vain tietosi varausta varten. Tässä mennään. Toivottavasti se on mukava oleskelu. Oppitunti 32. Pysy ajan tasalla. Läheisesti. Kyllä, olen lukenut artikkeleita pysyäkseni ajan tasalla. Se on hyvä. Mitkä aiheet kiinnostavat sinua eniten? Tykkään lukea tekniikasta ja terveydestä. Ne kehittyvät aina. Ne ovat tärkeitä aloja. Oletko oppinut jotain kiehtovaa viime aikoina? Kyllä, luin uusista terveystrendeistä, jotka ovat varsin lupaavia. Mielenkiintoista. Haluaisin kuulla siitä lisää. Varma. Kyse on hyvinvoinnin integroimisesta päivittäisiin rutiineihimme. Kuulostaa haasteelta, mutta sen arvoista. Täysin. Pienillä muutoksilla voi olla suuri merkitys. Oppitunti 33. Suositukset. Uusi. Onko suosituksia? No, se riippuu budjetistasi ja siitä, mitä etsit. Olen avoin ehdotuksille. Tarvitsen jotain edullista, mutta mukavaa. Entä kodikas kahvila, joka tarjoaa hyvää kahvia ja leivonnaisia? Se kuulostaa ihanalta. Rakastan hyvää kahvilaa. Lähistöllä on yksi, jossa on ihana tunnelma. Täydellinen. Tarkistan sen töiden jälkeen. Et tule katumaan sitä. Se on paikallinen suosikki. Kiitos vinkistä. Olen innoissani kokeilla sitä. Oppitunti 34. Viestintäkysymykset. Etkö pysty kommunikoimaan vieraassa maassa? Kyllä, se on aiheellinen huoli, mutta useimmat ihmiset ymmärtävät. Totta. Hymyllä voi mennä pitkälle, eikö niin? Täysin. Kyse on yhteydenpidosta. Opitko koskaan peruslauseita ennen matkaa? Yritän. Se auttaa minua tuntemaan oloni itsevarmemmaksi. Sama täällä. On hauskaa oppia muutama sana toisella kielellä. Varmasti. Se tekee kokemuksesta rikkaamman. Täsmälleen. Lisäksi paikalliset arvostavat työtä. Oppitunti 35. Unelmoineiti. Pian pikku Äni ajautui pilviin ja todellisuuteen. Se kuulostaa runolliselta. Onko se jostain tarinasta? Kyllä, se on osa mielikuvitusta käsittelevää lastenkirjaa. Rakastan tällaisia tarinoita. Ne herättävät luovuutta. Täsmälleen. Ne muistuttavat meitä unelmoimaan isosti. Mikä on lapsuuden suosikkikirjasi? Rakastin Where the Wild Things Are. Se on niin mielikuvituksellista. Klassikko. Se kuvaa lapsuuden olemusta täydellisesti. Se todella tekee. Tarvitsemme lisää tällaisia tarinoita tänään. Oppitunti 36. Haasteiden vastaanottaminen. Se on henki. Ota haasteet vastaan ja tavoittele menestystä. Rakastan tuota ajattelutapaa. Kyse on kasvusta, eikö niin? Täsmälleen. Jokainen haaste on mahdollisuus oppia.
Onko sinulla tuore esimerkki siitä? Kyllä, otin töissä projektin, joka vaikutti pelottavalta. Miten se meni? Yllättävän hyvin. Se pakotti minut parantamaan taitojani. Se on inspiroivaa. Minun täytyy muistuttaa itseäni siitä useammin. Me kaikki teemme. Menestys on usein pelon toisella puolella. Oppitunti 37. Talouden elpyminen. Palauttaaksemme taloutemme vauhtiin ja palkitaksemme työskentelevien amerikkalaisten ponnistelut ja yrittäjyyden. Se on tärkeä tavoite. Miten luulet, että voimme saavuttaa sen? Tukemalla pienyrityksiä ja kannustamalla innovaatioihin. Täysin. He ovat taloutemme selkäranka. Myös koulutukseen panostaminen on tärkeää. Kyllä, ammattitaitoiset työntekijät vievät eteenpäin. Se kaikki liittyy toisiinsa. Jokainen yritys on tärkeä. Meidän on pysyttävä sitoutuneina näihin tavoitteisiin. Ehdottomasti. Yhdessä voimme saada aikaan muutoksen. Oppitunti 38. Hajuvesitarjoukset. Kuulin, että hajuvesien tarjouksia on tarjolla. Katsotaanpa se. Onko sinulla suosikkituoksua? Rakastan tuoreita ja kukkaisia tuoksuja. Ne ovat niin kohottavia. Hieno valinta. Pidän enemmän jostain hieman lämpimästä ja mausteisesta. Se kuulostaa kiehtovalta. Mitä merkkejä suosittelette? Kyllä, rakastan niche-brändejä. Niillä on ainutlaatuiset tuoksut. Olen aina valmis kokeilemaan jotain uutta. Täydellinen. Tutkitaan ja löydetään seuraavat suosikkimme. En malta odottaa. Hajuvesien ostaminen on aina hauskaa. Oppitunti 39. Koti Sweet Home. Asun kaksikerroksisessa talossa, se on aika tilava. Se kuulostaa ihanalta. Millä värillä se on maalattu? Talon pohja on maalattu valkoiseksi. Valkoinen antaa sille niin raikkaan ilmeen. Entä huippu? Se on vaaleansininen väri, erittäin rauhoittava. Voin kuvitella. Onko sinulla puutarhaa? Kyllä, pieni kukilla ja yrteillä. Se kuulostaa kauniilta. Rakastan myös puutarhanhoitoa. On rentouttavaa viettää aikaa ulkona. Oppitunti 40. Luonnon kauneus. Sean, en malta odottaa, että pääsen tutkimaan luonnon kauneutta kanssasi. Anna, minä myös. Luonnolla on niin rauhoittava vaikutus mieleen. Sean, ehdottomasti. Ulkona olemisessa on jotain maagista. Anna, oletko miettinyt, mitä polkuja haluat vaeltaa ensin? Sean, kyllä. Olen innokas vierailemaan tuossa kauniissa maisemassa, josta puhuimme. Anna, se on loistava valinta. Näkymät tulevat olemaan henkeä salpaavat. Sean, ehdottomasti. Lisäksi on hauskaa löytää piilotettuja helmiä matkan varrella. Anna, olen samaa mieltä. Jokainen askel luonnossa tuntuu seikkailulta. Sean, pakkataan välipaloja ja tehdään siitä päivä.